tiedät sen, minäkin tiedän sen. Ei ole suurta olla tavallinen. Kun päivät vaihtuvat, kurvuuteen haihtuvat ja kaikki muu jatkaa ennallaan. Pienen ihmisen suuri ajatus ei vähelle, mikä juhlista hauskaan vei. Ei ole helppoa rajalliseen. Ostin sen kalliilla, vaan myyvät niin halvalla. Elämän painakkoon menestykseen. Pienen ihmisen suuri ajatus on yksinkertainen, dinaarien kaltainen, tää juhla avointen sydänteen. Lähdetään etsimään, yhdessä löytämään tarkoitus tavallisen sankarin. Pienen ihmisen suuri ajatus. Pienen ihmisen mahtuu luojan tarkoitus. Satu Keppejä vuodesta kriisistä. Olipa kerran valtakunta, joka oli hyvin onnellinen, tai ainakin aika onnellinen. Sen kuningas ja kuningatar elivät ja ohjasivat valtakuntansa lempeästi, ja kansa rakasti ja palvoi heitä. Kuninkaalla ja kuningattarella oli 3 lasta, 2 poikaa ja tytär. Vanhempi pojista halusi seikkailuihin maailmalle valloittamaan maita. Ja niillä hetkillä hän itse aina oli, ja kun ei ollut, hän järjesti turnajaisia ja pitoja. Tytär oli lapsista nuori ja iloisena hän kulki kuninkaallisessa puutarhassa leikkeen. Nuorempi poista oli hiljainen ja kuiva. Metsissä ja vainilla vaellellessaan hän tutustui Paimen tyttöön. Yhdessä he usein kaitsivat lampaita. Paimenessa kuninkaan nuorempi poika oppi veistämään puukon. Hän totui kylän vanhan sepän opastuksella isältään saamastaan miekasta. Tämä salaisuus yhdisti Paimen tyttöä ja kuninkaan poikaa vaan ymmärrystä ja ystävyyttä heidän välilleen. Talven tuiskuun synnyttiin, tuulet hiljaa keskit niin. Uskollisuus lähelläsi lämmittää. Juuri syvään maahan sai, isäin maasta voimaa hai. Rannan koivun alla kesä imaltaa.
tainutta päivää nousevaa. Niin kului aika. Nuori kuninkaan poika oppi hyvin taitavaksi vuolijaksi. Kylän seppä opetti hänen salaisia taitoja, jotka olivat monilta nuorilta jo unohtuneet. Kulkiessaan metsissä ajatuksissaan poika mietti puiden historiaa ja ajan virtaa ja kulkua vuoden kierrossa. Tuo ihmeellinen tieto, joka piili jo siemenessä, hämmästytti häntä yhä uudelleen. Tutkiessaan koivua, haapaa, tammea, laulavaa ja monia muita puita hän hämmästeli luojan viisautta, kuinka aika kiitäistään päivästä päivään, viikoista, kuukausina ja vuosina oli niitä muotoilut, kuinka sulautui maailmassa vaelta ja ihmiset, eläimet, kasvit suureksi ajan toteuttajiksi, syntyivät, kasvoivat, kypsyivät, sammoivat kaikki. Vuorossa hän tunsi historian paljastavan sinne. Kaikkien mieluiten hän peisti erilaisia keppejä. Päivät ja illat hän veisti niitä koivusta, männystä, haavasta, ihlajasta, sireenistä ja muista puulaadusta. Näitä merkillisiä keppejä oli kaikkialla prinssin huoneessa, käytävillä, palvelijoiden huoneessa ja valtaistunnon salissakin niitä oli. Puita ja tuulten huminaa. Omani nyt ovat, vanha sana vakuuttaa. Niin kuin metsän puita ja tuulten huminaa. Suuremman suojaa virran viereen varttumaan. Kerroin latvan lehmää ja rungon vatteruus. Vuosiemme kierrot tarttu taimeen tanakuus. Kerroin latvan lehmää ja rungon vatteruus. Kasvukauden suuntaan tämä taivas tarkoittaa. Piikit pikkapuissa ja lehden leppoisuus. Kaikissa kuvastuu sama uudistumus. Piikit pikkapuissa ja lehden leppoisuus. Jokainen kasvattaa lajin luontoansa saa. Joskus näitä maita niin
kuningas, joskus kuningatarkin, moittivat poikaansa sanoen, katso veljäsi, joka harjoittaa itseään turnajaisiin, josta kerran on todella uudellis maailman valloittaja ja täysin. Miksi sinä kulutat aikaasi hukkaan vuolemalla noita keppejä? Niitä on joka paikassa. Saat viedä ne kalastajan venevajaan pois palatasta. Siellä saa kuolla niin kuin tästä lähtien. Nuori prinssi siisi kepit sinne ja ryhtyi siellä vuolemaan uusia. Aikaan myöten hän viihtyi ja paremmin venevajassa. Vuosien myötä tämä poika unohtui kuninkaan ja kuningattaren ajatusta yhä enemmän ja enemmän, sillä nuorin lapsista tytär vei heidän huomionsa. Vanhempi prinssi saapui loistavin airoin kaukaisesta taistelusta toinen kalliita jalokiviä ja kultaa kuninkaan aarrekammioihin. Kuninkaan tytär meni aikanaan naapurimaan kuninkaan pojan kanssa naimisiin. Heitä vietettiin suurin juhlallisuuksiin ja muuttivat naapurivaltakuntaa suuren meren taa. Ja heille syntyi aikanaan tytär, iloinen ja kaunis kuin äitinsä. Nuori poika, lempeämieli, olisi halunnut päivittäin puolustuksia, mutta sen kuultuaan kuningas ja kuningatar pahoittavat meille ja sanoa, katso veljäsi, katso siskoasi, miksi et sinäkin etsi vertaistasi seuraa ja hae prinsessaa puolustuksia. Nuori prinssi tuli tästä hyvin murheelliseksi, hän vietti tästä edes kaiken aikansa paimenessa tai veistelevajassa keppejä. Tämän huomatessaan kuningas vihastui ja kysyi, miksi sinä aina vain huolet näitä keppejä? Kuka niitä tarvitsee? Nuori prinssi ei osannut siihen vastata mitään. Hän sanoi vain pitämänsä kovasti löytämistään hyljetystä puista, joista hän huoli keppiänsä. Kuningas ei voinut ymmärtää tällaista vastausta, vaan määräsi poikansa polttamaan kaikki keppinsä ja palaamaan kuninkaan liitaan. Tuulonen tuivertaa pihan pihlajaa. Talven piiloissa paljon elävää. On roudan kahleissa tämän kesän maa. Onneksi villainen vielä lämmittää.